Oikeesti älkää haittaa eläimiä. Hei, miten sinä Lauri siellä puskissa? Ei me hairita mitään eläimiä täällä. Kunhan... Mikä täällä on? Täällä on raakkuvan harvinaista ruokaa. Harvinainen. Ei vittu. Ei, mutta se on tavallaan niinku, kyllä mä oon, mun mielestä on niinku silleen hävytöntä, että niinku, miten mä sanoisin tän, että mä oon nyt tässä se pelle, koska mä oon kohta 70, niin mä en tykkää siitä. Mutta se, että mun mielestä on ihan ok, niin kun mä oon itse ollut nuori, niin semmonen tehdä hauskaa, mutta se, että jos tehdään hauskaa ja kuvataan, se on mun mielestä niinku out of question. Ei ne uskaltanut. Ne tuli kurkkiin. Se on poliisijuttu. Mutta tää on... Onko se kuvannut vai? Niin ainakin sanoo. Niin, että jos on kuvattu jotakin, niin poistetaan. Koska se on poliisijuttu. Niin, no niille pitäisi se varmaan tiedottaa sitten, jos ne... No hyvä. Niin. Joo, eikö oikeesti. Mutta tää on sinänsä ollut hauska kokemus, kiitos. Mutta En osannut aavistaa, että kun kävelin Alppiruusupuistossa. Mitä tapahtui? joo, että silloin tiedoksi, että ei niin
kaikki panset. Että ne on ihan hauskoja jippoja ja kavereille voi mun mielestä. Porukkaa ja Tai oikeesti. Jotka ovat. Mitähän ne on vetänyt? Tuleeks ne sieltä? Se vaan niinku tulee sinne tälleen, sit vaan... Se on just, että se on ihan oikeesti. Mä ajattelen, että siellä on Kaurin poikanen ja sitten siellä on äiti. Vittu aikuiset Niin, miehet. mä tiedän, että mä oon idiootti. Mutta ei silti pidä olla. En kyllä sanoa aikuisia miehiä. Ymmärrätte sitä? No ei toi Äänestä aikuisen miehen. päätellä ei ollut kyllä Mä aikuisia oon miehiä. muutenkin itsemurhan partaalla, joten nyt loppu. Mä sanon ihan suoraan sen. Sanoitko sen Mulla on noille? Helvetin. Ei, te laitatte sen viestin. Mulla on otettu koepala täältä, koska mulla on luultavasti syöpä. Joo. Mun äitini kuoli, mun veljet sekoilee. Mä yritän pysyä järjissäni. Et jumalauta, jos... No ei selvästikään yritä pysyä järjessä. Ei, vaan kun te tiedätte ketä ne on. Niin tää ihan oikeesti nyt. Niin että mun mielestä on ihan ok tehdä jippo. Mutta se, että jos sitä tehdään sen takia, että kuvataan joku idiootti tulee, niin mä tiedän, että mä oon idiootti. Niin sitä ei tarvii niinku. Ja jos mä näen niinku naamani jossakin tai kuulen, ja mä teen sen haun ihan tästä, ja mä pistän poliisille siitä tiedon, mitä on tapahtunut. Niin nyt täytyy ihan oikeesti. Että jos te haluatte, että joku niinku vetää itsensä hirteen tai kaulansa poikki, niin siitä Aina vaan. sellaista haluat tehdä. Mä voin tehdä vaikka sen tässä ja nyt. Et ei tarvii niinku laittaa No miksi pitää meitä ruveta sitten syyllistämään siitä? Koska te olette luultavasti heidän kavereita. Luultavasti. Mä en En mä- voi en mä sille usko. mitään, jos mä alan olla jo paranoidinen, mutta tää on niinku... Kyllä mekin kuultiin noin äänet, että ei siinä mitään hätää. Kyllä mekin kuultiin et toi. ihan tiedoksi vaan. Ja mun mielestä oli hauska tavata hänet, mutta jossain menee se raja oikeesti. Niin, suakin. Voi vittu teidän kanssa. Teillä on niinku ihan oikeesti niinku... Mitä meillä on? Te olette kaikki niin sekaisin. Onko ainut mikä niinku toimis on se, että vetää ranteensa auki tässä ja... Teistä on jokainen ollut helvetin masentunut välillä. Ja te olette kärsinyt... Niin, että te olette niitä hyväosaisia, joilla kaikki menee hyvin. Mm. No minäpä tuun istumaan tähän hyvä osa. Nyt toivoisin, että... Jos se tarttuu, vaikka se hyvä osa. No mä olen Niin, niinpä. Eikä mä halua olla niinku idiootteja, jotka kuvaa TikTokissa tai jonakin muuta. Jotta mielestä on hauskaa. Mitä vittu te teette siellä metässä? Kuulitteko jotain ääniä täällä? Jotkut huustaa koko ajan vaan. On, Japani. Siinä on yksi. Olisiko pitääkö mennä kattoo sinne? Mä oon pahoillani. Se on ollut sitä mukavaa, se varmaan. Nyt mä huutelen ihan kaikki. Mistä ne oli? Noin. Ai kun mä näytän sanoa sen ei sinne niinku näe. Mä oon karkussa vaan hyppäämässä. Mä en kyllä tonne oo. Ei kyllä vittu ollut hyppää. Ei sit se... Sä voit vaan vielä randomissa. Kyllä ollaan vähän lisää. Niin, mut ei se... Ihan Sale on lähtenyt pakoon johon. No varmaan sit on. Löyhäks? En mä tiedä. Kuvatko joku yhtä vai?
Ei jaksa. Mun on kyllä vähän ehkä Nähdään. sekaisin. Joo. Ai vähän sekaisin. No joo, en mä rupea puhua ranteiden viettelystä, mutta muitten seassa. Pitäisikö on vaan lähteä? No nyt pyytää noin touhua anteeksi. Että ainakin mitä järkevästi tekis, niin luulisin, että sieltä selvitä. Se varmaan. Mä oon nyt oppinut, että täällä on aika crazy. Mennä lähellekään tuota puuta. Mä en halua olla osallisen missään tommosessa, kun se rupee syyttää jotain, että se on ihan skitsaa, että skitsa on vaan lisää. No nyt se rupes reitä tuohon tuonne. Kohta se rupee varmaan tekee se uhkauksen todessa. Vähän kyllä se oli... Olis nyt monta niitä äijiä täällä? Siis ihan sikaman täältä kuuluu. No varmaan. Ja silleen hirveä rapina. En mä ollut... No se rapina varmaan lähti karkuun. Pitäis käydä kattoo tuolta, että lähti. Mihin ne lähti? Toi rupes huutaa jotain karoja jättää. Oikeesti. En mä tiedä, nää kyllä mun puolesta saa selvittää asian keskenään. Silloin... No ei ollut kyllä toi jätkä yksin. Mitä Paitsi jos se oli No vähän... ei ollut yksin, mutta toi varmaan... Joo, jos se osaa huutaa samaan aikaan. Sit se ehkä oli se yksin. Sampo tulee kulos. Okei, mennäänkö sitä vastaan? Ai Sampo. Se tulee tälle puolelle. Mennäänkö Sampoa vastaan? Mitä se tulee tälle? Se oli taas kyllä. Jotain huitoa tuota mennä. Nyt on kyllä vähän... Ei vittu tärkeä päähän. Pitäis olla tuo vitun purana. Mä oon syönyt... Söin viimeksi tuon... Mentuspapuka.